Dan. Eli joo, sori. Me ei vähän puhuttu, kun yksi juttu, mutta te katsotte tien. Tän omistaja ei asu täällä. Se asuu eri paikassa. Se on mulla kylässä. Tee mulla kirkkausta. Joo. Kirkkaus Maksille. Ei Maksille. Joo, älkää ihmetellä, me tehdään jotain. Me ei pystyä säätää kirkkautta, niin me laitetaan pienimmällä. Kato kuis muuti. Eli katsojat, laittakaa se 10 likää, niin mä juoksen meidän talon ympäri. 104 kertaa. No ei niin, 30 kertaa, en mä pysty sen 100. Niin, tossa juoksee ihmenäjältään nimen Teemu Jansson. Ja sit kun se tulee, niin mä lähden rannaan. Sinne se menee toista kertaa. Ei herra. Ja nyt se flippaa sinne. Mä en nyt saanut kuvattua sitä flippausta, mutta en nyt voi. Mä tulin niinku tälläin. Eli siis, jos me ei lähdetty yhtä meidän viime video, no niin ota. Mä olin näillä run to the... Ai mun olkapää. Ai mun olkapää. Ai hitto mun olkapää. Sattuko oikein? Ai mun olkapää. Eli sit kun toi juoksee talon ympärin kerran, niin vaihto. Näkee kaikki. Ketä näkee? Kaikki näkee. Ketä seuraa? Kirsi. Ei. Ai mitä me tehdään? Ei. Noniin. Mä en katso, et pysty, kun mä flippailen tässä. Niin sattuu keuhkoihin. Niin mä nyt juoksin täböö. Mä vähän nostan kirkkautta. Älkää siis ihmetellä, että ei siis mitään. Älkää siis ihmetellä, nää valot laskee silleen hiljaisesti. Mä yritän nyt etsiä hyvää. Mä otan nyt vaikka tänne. Niin. Älkää siis ihmetellä. Haluatteko kuulla, kun mä ajan? Ei mä ehkä. Kello on semmoset kivat 9:30. Joo. Ei, kun siis 11:30. Hei, mä kuulotan ääntä. Siinä se ihminen. Mä nyt on kävellä täällä on ympäri kokonaan, niin tää yksi juoksee tuolta mun takaa sille. Tosi hyvin. Nyt se jatkaa lisää. Vai jatkaako? Oli hyvät setit. No niin. Mitä? Äijä lähti juoksukis. Okei. Eli siis... Oho. Eli siis kello on 11. Ja mä tän tästä susmää. Toi ihminen on tossa. Ihminen. Hitto. Muistakaa tilata kanava. Mä menen nyt trumpuliineilla prumppoimaan. Ei. Eikä. Okei, tee sä omassa. Mä en nyt pysty. Näkeekö kukaan? Näkee kaikki. Niin, mutta Ketä seuraa? tuolla talossa. Hei jää edelleen nukkuu. Nukus Kirsikin. Tuu, älä sano sen oikeata nimeä. Koska mä haluan katsoa tietää sen. Hei, ne tiedä minkään sen nimen. Tuonne kiva selkäback voltti tuplaus. Oisko selkäpäkki? Okei. Run! Eli siis Teemu laittoi myös tupla selkäbäki. Niin mä olin se run! Ja lähdin vaan juoksetta. En täysin. Siinä se taas menee. On hyvä video kyllä ollut. Älkäsi oikeesti ihmetelkö. Sitten kun kirkkaus nousee, täällä ei oikeasti ole näin kirkas. Me vaan pystytään säätämään tätä kirkkautta. Joo, ja me ei vielä osata näitä ominaisuuksia. Juu, ei. Me ei olla totuttu tällaiseen. Nyt ette varmaan halua nähdä tätä mustaa maata.
Mustaa maata. No mennään tänne. Eli tonne meni. Hei, se on mun paikkasi. Ei oo. On. Sä sanoit, että tuo on mun paikka. Ei, se on mun, toi on sun. Sä sanoit, että tää on mun. Ei oo. Miksi sä sit sanoit Ja, niin? ei, miksi me jäpätään muuten? Mut toi on oikeesti mun. Metto, mut sä saat olla Katsoja. Tässä on meidän... Mun best friend, no ei oo. On ne kyllä kivoja kaverit. Paitsi mun katsot. Mut ette tuu jaksa kattoo tätä. En mäkään tiedä, tää video kestää kohta 7 minuuttia. Mä oon tehnyt 14,99 minuutin video. Ja siitäkin on jaksanut katsoa jengi. Mä laitan sulle ylläri. En mä halua antaa sulle tätä 5 senttiä. Eiks kanavan omistajan pitäis saada vähän palkkaa sitten, jos mä oon tehnyt videoita? Et saa. Haluuks sä nähdä, kun mä juoskisen? Joo, katsot. Te toivotte ehkä huomenna nähdä uuden videon, koska täytyy tehdä semmonen video, kun mä delaan. Eli, no, Teemu nyt lähti taas juokseen. Niin silloin aika kun Tempo juoksee, eli sen Robloxin nimi on Temposi 67. Temposi 67, joo, se ei tykkää siksemistä. Mä en tiedä miksi. No mä laitoin sen nimen siihen, älkää. Joo, älkääsi ihmetelkö sitä nimeä. Juu, ei siis mitään, ei. Näette ensin kun katsotte video. Hei! Anna. Se on mun video. Voi vitsi. Eli katsot. Me jäädään nyt tilattaan itkemään. No, älkää kuuntako mun jäppäämistä. Ei mä jäädä tänne kyllä itkeä. Me jäädään tänne nukkuun. Niin, me nukutaan täällä teltassa. Ja soissi huomiseen, eli moro. Moro! Moro, tossa on tän kanavan omistaja, älä siinä. Tee sun naurettavin ja pahin hilmä. Haluatteko kuulla siis? Katsot, joo. Haluatteko katsoa, että kuulla mitä mä jäppäsin? Me ajettiin autolla, niin mä olin siinä, mulla on yksi asia. Siinä mä olin siinä, eli tänään, kun mä kävin vessassa, käärme puri mua perseeseen. Ei voida lähteä, kun se on sellainen kirosana. Niin se yksi kirosana on maailman pahin ole. Joo, toi kirosana oli sitä, että... Joo, mutta ei kirosana, no menkää kattoo muiden video. Niillä on joku, ne on vaan sellainen, voi juma, voi kakka, voi. Niin. No niinku huutoo joku 1,000,000 kirjosanaa. Mä sanon vaan 1 kiko kakana. Mutta se oli Topias. Joo. Eli kanavan omistajas on vähän ihmeissä. Nyt on tuo mahdollista. Eli tänään mä jäppäsin tolle äijälle. Toinen runkku. Hei! Joo, ei siis mitään. Ei siis mitään, vitsi. Katsot. Jos te tän katsotte loppuun asti. Mä sanon. Mä annan teille palkkio. Te saatte palkkioksi. 1 000 000 euroa. Mä tiedän. Karkkipussi. Jos on vaan pissaa. Onks se siinä hyvä? Karkkipussina. Jos on teidän lempikarkkeja. Jos te nyt oikeesti legit katsotte tän ja laitatte 10 likeä tähän videon, niin Sitten lähdetään 40 kertaa juoksemaan. se on sovittu. Molemmat juoksee 40 kertaa. Se on nyt sovittu. 10 like, kaikki kattoo sen tämän videon loppuun asti. Jos se on 50 likeä, niin siinä me juostaan 250 kertaa. Joo, ja jos vielä katsotte tänä 10 kertaa, niin sitten vielä 350 kertaa. Eli jos te nyt katsotte tän 1000 kertaa, niin saatte Miljoona kertaa tämä. ympäri. No ei me tulla jaksa, mutta jos laitatte tähän oikeesti yli 10 likeä, niin te ootte niin tuplaveita vaan. Niin, totta vaan liian hyviä. Ja soissi, moro!